Niin, oikein mukava, tai sanotaan nyt ihan kohtalaista aamua vielä tiistaille ja tossa tuli vähän suunnitelmiin muutoksia. Mä ajattelin, että mä olisin tänään ulkoillu. Pistetään tässä vähän valoa, niin saatte valoa enemmän. Näin. Oisin tänään ulkoillu, mutta suunnitelmat muuttu aika radikaalistikin. Eli justiin katoin, että mitä ulkona tapahtuu, kun näin, että ulkona tulee jotain valkoista taivaalta. Niin sitten rupesin kattoon säätiedotusta ja sit mä ihmetin, että voi morjesta pöytää. Voi morjesta pöytään tiistai. Vettä ja lunta, vettä ja lunta. Kello 9 vettä ja lunta, vettä ja lunta. Lun sataa. Issaamari. Sitten keskiviikko jatkuu. Sitten kello 15 loppuu sitten. Sitten torstai. Kattokaa mikä torstaipäivä. Morjesta pöytää. Mutta ei pääse ulkoileen torstaina. Ei pääse ulkoileen. Perjantaina no. Ei haittaa perjantai. No, lauantaina nyt aika. Ei ole mikään paras ulkoilu. No onhan toi nyt jonkunlainen ulkoilusää, mutta torstai olisi paras, mutta kun ei pääse torstaina ulkoileen. Dau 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 dau. Näin. Tänään olisi ollut ulkoilumahdollisuudet, mutta kun kattokaa nyt tulee sitä saatanan paskaa taivaalta. Oikein urakalla 2 päivää. Oi morjesta. Näin. Mitähän sitä nyt tekisi sitten? Joo, mä ajattelin sitten, että jos ei ole muutakaan, niin sitten vois sitten katsella tämän ykkösosan, Napapiiritsankari ykkösosan, ja sitten saman tien heittäisi vaikka kehiin siihen kakkososan päälle. Kakkososa sitten siihen, että katsotaan kakkososakin sitten saman tien siitä alta pois, mutta en tiedä sitten. Että tällaista. Niin. Niin, ja mä en ota mitään sadepäivälle mitään rohkaisua. Niin kuin yleensä kun on sadepäivä, niin meikäläinen ottaa olutta ja viinaa. Niin nyt ei meikäläinen ota sadepäivänä olutta ja viinaa. Ei tuu otettua mitään. Vaikka meikäläisellä olisi täällä vielä jekkua melkein 2 litraa jekkua ja sitten olisi raakkeniakin olisi täällä olisi vielä. Vielä olisi juomia tuolla, mutta ei oteta. Ja sitten meikäläisellä on vielä salaista tämmöistä ihme viinaa täällä jotain kauheata tuolla. Niin ei oteta, ei. Meikäläinen ei ota mitään viinaksi. Ne on menneen talveen lumia, noi viinanjuonnit, että meikäläinen on tuntuu, että meikäläinen alkaa raitistuun. Eikä ole mikään semmoinen, että saman tien vedetään viinat naamari ja ollaan hulluna humalassa. Näin. Eli tämmöistä meikäläisellä tuli vähän suunnitelmiin muutosta, mutta pientä muutosta. Katsotaan nyt ulkoilenko. Meikäläinen jotenkin ulkoilee, katsoo nyt miten. Mutta ainakin menen hakemaan tänään ne 2 hupparipaitaa äiten luota, kun se on korjannut ne. Mä voisin nyt tehdä demonstraation, mitä mä tarkoitin sillä. Eli toisesta hupparista, mustasta, kun te muistatte tavallisen mustan hupparin, niin siitä on korjattu nämä hihat, kun ne hihat olivat repsotti ja oli vähän rikki ne hihat tosta, niin se korjasi ne hihat. Ja sitten siitä toisesta paidasta, toisesta tällaisesta hupparista, se korjasta vihreästä, siinä semmoiset tällaisessa hupparissa, sinisessä hupparissa, oli tossa kohdassa tässä kainalon alla, tässä kohdassa se reikä, jos jotkut muistaa videolla, kun mä oon näyttänyt sen, niin tossa se reikä, niin sen se on korjannut siitä. Joo, tämmöstä. Meikäläisille tässä vielä kuuluu, ja kyllä on toi sade tommonen, että ei kukaan sateessa ilmatteeksi kävele, jos ei ole ihan pakko. Näinhän se menee. Näin. Ei tässä meikäläisellä sen ihmeempää, ja tällaista. Meikäläinen vetelee kahvit naamariin ja suunnittelee, katsotaan sitten, mitä tässä tekee, mutta sieltä sitä
Valkoista paskaa tulee taivaalta. Sitä ei pitäisi enää tulla, mutta kyllä sitä vaan tulee sieltä. Ja kun meikäläinen olisi halunnut niin lähteä ulkoilemaan, ei tänne vitti jäädä sisälle kaljamahaa kasvattaa. Nyt kun on painoa saatu pois, niin sit olisi mukavampi liikkua. Kun pystyy liikkuun kevyemmin, niin se olisi mukava kevyemmin liikkuakin. Eikä jäädä sisälle makaan ja piereskeleen niin kuin te viisaat muka sanotte niin. Että se siellä vaan siellä murhayksiössä, niin kuin murhayksiössä makaa ja piereskelee. Näin. Niin. Kyllä sitä täytyy tälle päivälle kehittää jotain. Ei kehittää jotain, ettei täällä vaan olla sisällä koko päivää, istuta tietokoneella ja katsella elokuvia. Kyllä niitä keritään vielä elokuvia tänään illalla kattoonkin, että lähtee, mutta ei tässä sen kummempaa meikäläiselle, että meikäläinen jatkaa tätä aamua tässä ja toivottavasti sää paranee, että päästään kunnolla ulkoileen. Niin. Sitten siellä jotkut kommentoi, ota sateenvarjo. Ei kukaan ammattiurheilija, jos se reenaa, niin millään sateenvarjon kanssa ulkoile. Jos se ulkoilee, niin se ulkoilee ihan aurinkoisissa säissä, että jos joku suomalainen, ei nyt ammattilainen, mutta semmoinen aktiivi liikkuja, joka liikkuu aktiivisesti, niin ei se sateenvarjon kanssa ulkoile. Se on ihan varma. Se heittää sateenvarjon vaan, sateenvarjolla heitetään vaan vesilintua. Näin, tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Näihin iloisiin ja vauhdikkaisiin aamun tunnelmiin täältä tähän. Mikä sää? Kyllä nyt tekis, jos olisi sellainen fiilis, että otettais viinaa, niin kyllä pullo menis auki, kyllä korkkina rasahtas auki, kun on tällainen sää, niin kyllä korkkina rasahtas auki, mutta kun meikäläinen ei ota mitään, niin ei korkki rasahda, mutta kyllä olisi ennen korkki rasahtanut jo heti auki. Kyllä nyt oltais niin hulluna humalassa, nyt kun on tällainen sää, niin oltais hulluna humalassa, mutta kun ei olla, niin ei ollu. Joo, korkit vaan auki äkkiä, tai ES-t auki tälle säälle. Kyllä, nyt on sellainen sää, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Voi morjesta pöytään, sanon minä. Nyt voin sanoa, että on semmoinen sää, että monia kyllä vituttaa tämä sää. Ei ainakaan tanssita ripaskaa ja pyöritä, että onpas hieno sää, onpas hieno sää. Ja olla hymykorvissa ja toitotella, että hyvää auringollista päivää, aurinkopäivää kaikille vaan. Kaikki on naamat norsun vitulla, kun on tällainen sää. Mennään naaman ylpeänä ja hermot kireellä ja on kyllä. Voin sanoa, että voi morjesta pöytää. Ulkoilkaa nyt niin pirusti, että lähtee. Menkää juokseen tai käveleen ulos. Katsotaan, minkälainen naama on sen jälkeen, kun olette ulkoilta. Huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Näihin kuviin ja tunnelmiin kylää tulee lunta.